Niin. No mitkäs on tunnelmat? Tunnelmat on aika lämpimät. Mitä täällä on muuten lämmintä? 24 astetta. Ei. Täällä on lähetyksen aikana oli yhdessä 40. Mietin nyt. Voin kuvitella, kun kaikki tuossa kopissa. Koneet on päällä, niin... No kyllä. Nythän täällä ei ole mitään päällä, periaatteessa tietokone ja niin. Telkkari. Mutta tämähän puhuttaa suoraan tähän lämmintä tähän alueelle. No miltä tämä Masaradio studio näyttää? Aika mahtavaa. Kyllä. Vähän pienemmältä mitä kuvissa. Mutta... Kameroissa tai muissa. Niin. Tuo kamera muuten, mikä tuolla, sehän hämmää muuten hirveästi, että tämä on niin, se näyttää iso. Videojutussa paljon isommalta, mutta... Joo, kyllä. Totta. Eipä silti on ihan hyvän kokoinen. No kyllä, täällä mahtuu olemaan kyllä. Yhden miehen asunnon. Niin, kyllä, yksiön. Niin. Suorastaan. Mitenkäs on kesä muuten mennyt? Tai kesäloma? Ihan hyvin. Siis, niin... Koulusta on ollut vapaata ja... Niin, on saanut ottaa vähän rennommin lattailla hakkuja. Nythän tää alkaa olemaan jo aika lopussa. Niin, totta. Ei oo enää montaa viikkoa. Onneksi nyt tuli tähän loppuun vielä nää pienet helteet, kun oli Joo, kyllä. Kesäsade, että oli monta viikkoa. Kyllä, ja sieltä tulee kissa yrittää tulla. Katolta kiipeää. Niin mitä? Vesisateita oli? Niin, oli vesisateita. Joo, niitä oli pari viikkoa tässä ainakin. Että... Ite on tämmönen helteen ystäväni. Mm. Sieltä tuli miuku morjastamaan. Kyllä. Mut sulla ei oo vielä sitä omaa blogikanavaa tullut. Monet nimittäin kyseli sitä videota, jonka on katsottu monta sataa kertaa. Että joo, tykätty sitä, niin, että... Mie tein kanavan nimellä Kauhavalla, niin. Siellä ei oo vielä videoita, mutta... Kunhan saisi jonkunlaisen kameran tai sitten jos jaksaa tällä omalla puhelimella, niin... Joo. Tässä puhelimessa on semmonen lumi, jossa niinku kaikissa ketkä tietää, niin... Niin. On silleen, että pitää... olla erillinen ohjelma tietokoneessa, että voit ne videot laittaa sinne koneelle. Niin joo, joo. Et se on vähän... Paskamainen homma. Niin. Mut niin... Kyllä se... Osta tämmösen vanhan niin, kameran, niin... Saa kyllä. Käännettynä. Tää on ihan webbikamera tietokoneen avulla suoraan. Onhan niitäkin. Niin. Tommonen HD, mikä tossa on esimerkiksi, niin... Niin. Niihin tekee hyvää jälkeä. Mulla on... Läppärissä on nyt se ei niin. Hyvä jälkeä tee. Joo. Enköhän mitellä puhelimella puppaista kyllä. Kumminkin. Mut sitä odotellessa sitten. Hyvät loman jatkot vaan sinulle ja kiitos. Hyvää tulevaa syksyä. Pimeitä talven iltoja. Kyllä.